Is everyone ready to jump into the server? Say, Sweets will need a 5-minute just coordination before we're ready to start. Yeah. Boo. So, Sweets will jump into second squad. Yep. Okay. Bye. So I suppose we are ready to go. Yeah, should we go to the first one? Yes. Nothing at border. Onni Rataksen yrittää tota jump townia heti suoraan mennä sinne, me ollaan siinä tosi lähellä. Joo. Joppe, te olitte mikrotekillä, te menette välittömästi tekee 890 jumpia, tapatte kriminaalit, viette ne puuliin. Rupette tekee sitä heti. Joo. Siis mehän voidaan mennä ihan vaan kiusaan tota ja mennään sinne pörrään ja ei meidän ei tarvitse mitään muuta saada, kun ne tekee sitä hengissä siellä. Oliko toi... Ja tuohon kelloaikaan mennessä, että ne ei ole niin... Niin, 19... hetkinen finish time. Oliko avoimet 20. tehtävät ihan koska tahansa, 20. ketä tahansa? Avoimet tehtävät koska tahansa, ketä tahansa, elikkä... Mun pitäisi olla cream hexis, käynkö mä vetäses tota... Pinkit tota kypärät päähän? Osaatko löytää Penny Hedgen? Mikä se on? Se on Stonehenge tehty Pennies noista ramen tötsäkkeistä yhdellä random asteroidilla. Ai niin joo. Okei, muista tarkkaan missä se on. Okei, unohtakaa, en pyö. Se on niinku jelast, eikö tosta Grimheksistä johonkin suuntaan, en muista kyllä mihin. Pitäis löytyy video YouTubesta. Kun googlettaa, niin kyllähän se löytyy. Joo, se kannattaa katsoa missä se on, niin googlettaa. Jos Viltsu ja Loke lähtee tekemään sitä. Joo, mä oon tällä hetkellä Lordille. Okei, Viltsu, jos sä lähdet tekemään sitä vai haluatko tehdä ton 5-laatikkoa? Mä menen tekee penny. Mä menen tiihän sitä vitun penny hetkeä. Okei, muista ostaa pinkkikypärä. Juu. Ei ole ongelma vissiin. Joo, voisin laittaa itse asiassa streamin päälle. Oho. Sori, Hino, Discordi. Mitä täällä tapahtuu? Piti nostaa sun äänenvoimakkuutta. No niin. Tuollainen nyt. Ääsu. No niin. Joppe. Niin. Eli toi Walt, mikä biimi mukaan sitten on? Oh. Juu, minulla on kaikki mukana. Otetaanko ratas ihan fighterit? Joo, hävittäjät. Mulla ei kyllä nyt oo muuta fighteria kuin tuo Raveni, mutta ehkä sille jotain saa aikaa. Mä olen kuuntelin joku alus, niin mä vaan tässä on myös Gladiukka. Mä otan sen Ravenin. Mulla on kaikki tuolla. Mä otan sen Ravenin, mä tuun sille pörrään. Mä pitää välimatkaa, että ne, se on niinku kontestattu. Eihän me sitä voiteta näitä vastaan, mutta joo. Jos me saadaan pidettyä ne niinku... No tässä Redeemer vaikka. Okay. Sitä mä mietin, että millä sen saisi kontestattua jollain tavalla, niin olisi se, että yksi mies sniperin kanssa jonnekin sinne hornaan perseeseen. Me ja tuo Jone tullaan sinne jumptownille myös. Se on ihan totta, teidän kannattaa varmaan heti jalkautua sillä, että olette piilossa. No mä otan tuohon kuttiin mukaan laatikoita. Niin mä en tiedä, kun me siihen jumptowniin pistää hirveästi paukkuja kiinni, niin me ei tulla voittamaan sitä ylivoimasta vihollista vastaan. Se mitä me voidaan tehdä, niin voidaan yrittää kontestoida sitä niin pitkään, kun se kello on pykälässä ja siihen ei välttämättä tarvittaisi oikeasti kuoelmeni ja arrovi sinne. Ja mä ajattelin arvoin, että se on vaikeampi sun. Niin kyllä, että sillä pystyy niinku kuitenkin niinku koukkailemaan ja pyörimään siellä vähän se silleen, niin se, mä luulen, että se on varmaan se juttu, että... Toi 5 laatikkoa päällekkäin, jos ottaa semmosen search-missionin, missä on niitä ruumita. Siis laatikoita saa, kun otat iteltäs vaatteita pois päältä. Niin. Ja mulla niitä turhia armoreita. Kelpaaks se 5 boxes. Jos puhutaan laatikoista. Okei, selvä. Ne ei välttämättä tarkoittanut niitä, mutta no joo, mennään. Se on, ei ole väliä. Ja sillä on väliä, jos se ei tarkoittanut sitä, siinä on 5 laatikkoa päällekkäin. Kyllä. Joo, tuu menee johonkin, missä voi tractor beamin laittaa ne päällekkäin. Joo, ja mulla niitä turhikiareja on noin mielinmäärin. Eli ottaa johonkin alukseen pari kappaletta. Ja painelee vaan inventaariosta, sen niitä on aika äkkiä. Joo, Grimhexistä ylipäätään löytää vaaleanpunaista kypärää. Kyllä se pitäisi olla se... Eikö se ole sitä pinkki toi... Morningstar. Saattaa olla. Joo, Grimhexis on se pinkki armorise Morningstar. Okay.
kelpaa kunhan sieltä pinkistä kypärästä, ehkä. Toi jumptowni saatetaan voittaa, jos vaan kerkeette sinne ei tota kelloaikaa, jos ne ei muuta tota. Joo. On nyt 15 minuutin päästä. Niin siis en mä usko, että me voitetaan sitä chaptownia, mutta jos me no saadaan... No niin, mutta jos 15 minuutin päästä tuotte ainoat siellä, niin... Jos meillä on maassa... Kysymys. Kysy. Missä vitossa se chaptowni oli? Se on siinä jelan pinnalla. Siinä pinnalla. Jump markeri on sinne, että se ei ole kyllä on. Okei. Eikö se ole meidän kontrolli silloin, jos meillä on kaverit maassa, vihollisille ei ole kavereita maassa? Kyllä. Niin. Mä luulen, että se vaatii sen, että siinä yläpuolella ei pora rähvittäjiä. Ja se on, ne ei ainakaan saa sitä kontrolli, jos meillä on joku siellä silloin kelloaikaa. Niin. Aikaa, että se vaatii sen, että siellä ei ketään muut sisällä. Jos mä ja Jone mennään sinne maahan. Niin, siis mä epäilen, siellä on kaksinkertainen määrä ruotsalaisia kuitenkin meihin verrattuna. Mä veikkaan, että ne paukauttaa sinne kun 6-7 henkeä kertaliin. Mä luulen, että meillä on mitään rakentaa mahdollisuuksia rakentaa voittaa sitä siellä. Oon mä ennenkin voi... kylmentänyt semmoisen määrän ruotsalaisia FPS-kombattiin, ettei se... Joo, siis, mutta siis FPS-kombattiin sinne ei varmaan päästä. Ollaanko me valmiita menee peliin, on kyselee tuolla. Joo. Ollaan. Eventtisivulla. Mennään kaikki katsoa, jos Pavlina uudelleen tekee, että ammutis kuolee sen kun me paattiin. Jumptowniin sinne rakennukseen sisällä yksi granaatinheittimen kanssa. Granaatinheitin valmiiksi ampumaan sinne ilmalukkoon. Ai vittu, kun mun korviin sattuu tommoset puhet. Tämä on granaatinheitistä eikä mistään tommosista. Ai. Muutti 9 kelloajan siihen. Joo, puoli tuntia aikaa tavallaan siihen jumptownin pitoon. Joo. Oi, kulkas. Tämä ei meilläkään helppoa kyllä. Elämä ei tuolla helppo, mutta ei mä näytä sen häiritä. Hey there. Hello. Are you guys ready? Yeah. Yes. Then we are gonna join a server now. Yes. Exit. Good luck, have fun. No luck, only skill. If you have any questions, I will be up in general. Okay. Alright. Jone, onko sulla tarkkuuskiväriä? Ei. Okei. Okay. Ei joku LMG ja... Okay. Eikö tostahan saa... Miten se tuo tiimi jakoo, kun me ollaan nyt kaikki samassa tiimissä, kun me joina tuota? Ei se varmaan haittaa, mitä jutellaan tässä. Niin, mutta siis nähdään, missä vihollinen on. Me poistutaan niin, tästä ryhmästä ja mä invaan teet kaikki uuteen gruppiin. Rupeatte vaan tekemään, niin mä rupean heittelemään inviteistä mukaan, kun mä kerkeen. Joo. Jone, osta tarkkuuskiväri sieltä PO:n asekaupasta. Mä menen sinne sisälle haulikon kanssa sitten. Mitä helvettiä mä teen sillä, kun se lagaa niin paljon, että osuu yhtään mihinkään? Osut. No ei todellakaan. No voit sä sit ottaa se LMG ja tulla siellä lähettöllä. Mieluummin LMG. Silloin jos jotain chassia osuu. Siinä vaan, että se sniperi olisi siitä hyvä, että se kontestaa sen paikan, mutta niin se on vaikea hakea siltä. Se on ihan mahdotonta, kun se peli lagaa niin perkeleesti. Hyvä seru. Pääsen serulle, mutta mä oon Grimhexin täällä punkassa Zero-G:ssä. Okay. No niin, nyt tuli painovoima. Ei ollut vielä edes. Joo, nyt näkyy paljon. Täällä on ainakin yksi tyyppi tässä Grimhexillä. Paraponkki on heti. Aina vai pelisessä. Mulla taisi jäädä Infinite Loadingiin. Kyllä se siitä lataa. Ajassa kerkeä. Näyttää vähän huonolta kanssa, mutta... Syy, minkä takia mä epäilen, on, että se on tää kyseinen tekstipätkä, mikä tässä on aina mulla lukee, kun tää jää nyt jos tää jää jumittaa, se jää jumittaa aina tähän samaan kohtaan. Okei, okay, mulla on aina sama teksti. Ha? Mikä tekstipätkä? Se session manager on client connected. Se on aina, jos se jumittaa. Jos se jää mikseksi aikaa tähän jumittamaan, niin se jää tähän jumittamaan sit ihan ikuisesti. Se pitäis mennä ton tekstin pätkän yli sellainen suhteellisen nopeasti. Mut jos se jää jumittaa tohon, niin sit se jää infinite. Se jää niin hyvä samaan katteluun. Nyt on erityisiä rivejä kuin koskaan aikaisemmin. En tiedä, mennäänkö tästä eteenpäin. Joku notice ja team online techia kuuntelee täällä näin. Nyt mä... Mitä vittu se menee eteenpäin? Taisin laittaa kaikille Jumala. Invited. Pyytäkää sit uudestaan, jos ette saanut. Mä nyt ostan varmuuden vuoksi sniperi. Osta sniperi. Joo, lähti eteen. Katos perkele sit. Olipas hassuks. Mä en oo ikinä nähnyt, et se menee noin pitkä juttu. Jump down on vähän hämärä. Sisään vaan pilotipaikalta, mä laitan kiinni.
joku on 400 iillä tullut jo tänne jumptaan, niin mä varmaan... No, voiko se kukaan olla ehtinyt tänne se vielä semmoisen? No, midi on siinä. Suoraan edessä. Parabokki käy ihan varmaankin puhelin. Joo, nyt alkoi laseria lentämässä. Tuolossa toinen. Niin se katossa tuolla. Hyvä. Sisään vasten. Sehän osui näköjään. Henki lähti kerrasta. Joo. Mä yritän pitää kovan nopeuden täällä. Joo, sille... Sehän siellä sisällä, mutta... Meikö se jotenkin tänne syrjään jonnekin? Me syrjään jonnekin esillä, et näet tän oven. Joo. Missä kohtaa se ovi? Tällä puolella, tällä puolella. Okei. Juokset tänne nyt sopiasta. Jees, sillä on Grimestop. Sen saa draossa tappaa. Äkki, vielä saa. Pidä hänen reippaa etäisyyden pörröntä sympärä. Kuka tuli talleluja? Heissä. Tervä. Mitä vittua toi tekee? Mikä tekee? Toinen edes tai rämmäytä mestaa tai ihan tää sun. Okei. Okay. Varokkaa teitä ampuu kohta ionin. Mä oon sisällä. Poistuu. Mä pörrän tässä ympärillä. Mua, ketkä tästä tulee ikinä. Joo. Sitä pääsee sinne hyvään paikkaan. Mä klaraan tän koko loppumeista, että täällä ei oo ketään sisällä. Joo, Ioni alku. Oulu täytyy, kiitos. Legionex tuli arvokkaa tohon. Toinen tyyppi. Mitä se ampuu? Ampuuko se Banu vai ampuuko se sitä neljästossa? Mihin juokset tonne toiselle puolelle kohdalle? Täällä passi. Sisätila on tyhjä. Se katto mestaa sisällä. Ei meillä tuolla ovelle kanssa. Nyt tulee jätkä. Ei ovelle vielä. Se ehtii. Okei, nyt tuli ovelle. Mä yritän ampua sitä, mutta en mä osu, kun lataa niin pitusti. Joo, niin se vei sisälle. Joo. Valitettavasti en voi oikein osallistua, jos haluan pysyä. Tapoin sen. Mua ei tuhota. Loistavaa, hyvä inni. Saatana, se hyvin puodattaa mut. Siinä 14 minuuttia pitäis pysyä täällä hengissä. Joo, paljon kuuteelle homma. Mikä? Otetaanko me sen laatikko yhtä? Se oli se hymynaama. Niin, oliks se vaan ollut loukkumispäihtäjämissä? Mä oon vielä Lordilas, tässä Everusolla. Mulla on pieniä teknisiä ongelmia laatikko juvittu muuhun sisään. Joppa, onks me tavaraa tarpeeksi, että me saadaan tehty sen? Mä en tohon asemalla nyt asiakkaan rojuun. Sit hypätään tohon johonkin lumelle. Joo. Yksi tehtävä tuli korkeasta crime-statista. Se pitää ottaa sit, kun jollakin on crime-stat. Joo. Nelonen tai vitonen. Ja Suomen aikaa, eli tunti tästä eteenpäin, pitää olla vielä menemättä vankilaan. Miten rata sille menee? Taas. Mä pyrrään, että ei ole nyt katsomaan. Sille pitää pystyä. Ollaan tarpeeksi. On sille piippu punaisena. Okei. Okay. Ja jos sulla on piippu punaisena, niin silloin se ei pysty ampumaan mun mielestä. Kyllä se varmaan pystyy pistääkin jotain. Okei, joo. Sit se, joo. Se helposti ilmeisesti tuhoutuu se ase kuitenkin. Mä revin tätä tajuttoman ruotsalaisen tänne sisälle syvälle. Et se ei pysty spekkaamaan. Joo, nyt se on. Se tuli ulos siellä. Etu ahistelee niitä.
Ai sulla semmo. Se on mutta kun ammut vaan, jos vahingossa osut, niin se riittää. Mä oon viidestäkin tehty. Jos niillä menis paha aikaa itse, ennen kuin mä lyhyen, että se löi miehiä kiinni. Se tuokseen. Ja se kuole. Nice. Hyvä. Ei kannata päästä suomalaisiin puolustusta. Me voidaan tuhota niitä. Tuo seuraava alus. Se on Aapeli. Joppe, millä sä lennät? Titanoilla. No. Koska jos me saadaan niitä punaisia, niin call to armsin päälle, että saadaan ne vankin. Ja se kampioni ja alus on. Se joku vanguardi. Harpingeri. Missä? Joku muu harpi. Nyt sinne hyppää yksi aressi. Onks se tuo Kolbjorni, mikä kimppuun te käytät? Mä oon Kolbjornia häiritsemässä, joo. Tapetaan se. Yks aressi. Se on vielä sininen, eli ei ehkä itse kannata kyllä siitä aloittaa. Punaiset ei. Ja on yhden sama strategia, eli Oilman tulee Oilmanille osuille. Joo, Oilman voi tappaa ihan mitä vaan, kun se on jo Grindstop kuitenkin, niin sillä on mitään merkitystä. Joo, mutta että Oilmanille osuille meen oottelee. Minusta kyllä on tärkeä tappeli, mutta... Nabel on Redeemeri perässä. Nabel on Redeemeri perässä. Missä tykissä sä olet? Ammut sä äsken. En ampunut, en ampunut. Mieti, joku ampu, mä ihmettelin mitä helvettiä, jos se on näin, joka ampuu. No nyt sä ammut, joo, hyvä. Nabeliin tulta, kiitos äkkiä. Constellation ja Ares liittyy taisteluun vihollisen puolelta. Mä tuun ratamaan. Naapeli lentää josta. Mä tuun naapelin kippuun just. Kompeli räjähti törmäs. Hyvä. Vaan. Mä tuun naapelin kippuun. Mä tuun ratas kans naapelin kippuun. Joo, naapeli seuraavasta. Mä oon kohta siltä. Fokusoikaa tuli yhteen kohteeseen, se on naapelin kippuun. Naapeli tuottu. Sisu oli Aressa, se oli punainen tykki äsken ainakin. Okay. Joo. Ja se vaikutti, että ei ollut mitenkään pieni itse varmaan lentäjä myöskään. Otetaan vaikka sisu alas. Mä koen mennä sisuunissa. Joo, älkää mua apu. Näkyy joku berserkkä. Berserkkero Andromeda. Berserkkä. Missä? Mitä? Tuleeko joku siis onkin puhuta? Älä päätä vittu auksia. Eikö se mitä tuota? Tuotako? Tuotkaa! Alas vaan. Tähtää suoraan, ettei ei yrittäisi ampua. Berserker poissa. Saatiin myös se Ares pois. Onks täällä
mitään muita laitteita? Joku ampui meitä tossa vähän aikaa. Joku ampui meitä, joo. Mä en tiedä yhtään mikä meitä ampui. Onks meillä olemme kakkosella ketään? Ysi... Tappaka. Henki pois. Onks se retaliaattor? Retaliaattor. Joo, 91. Ian. Kyllä. Se oli yksi niistä kolmesta, et sieltä saattaa tulla sit lisää niitä. Nyrri pois, saatana. Tarpeeksi lähelle se ei pysty laittamaan torpedoa. Nyrri pois. Ei mennä sinne. Se vetää ihan vitullista tahtia. Joo niin, menee. Mä katson tässä on. Elikkä aatteko se houkutella liian tässä sitten? Se, että paapaikat. Mihin se katos? Oikeelle menee tuo. On niin valkas. Kestääkö joku siellä kohteen päällä, mihinkä se pitäisi se... Ainakin yksi pitää kestää. Se playhousein päällä. Ohjus taas, saatana! Pitäisikö meistä pysyä siellä pari lehmää? Mennään me perällä. Elkää lähtikö liian jatkaan. Siis jos joku hunttaa, niin joku nopea hunttaa, mutta ei kaikki, koska... Se lähtee karku. Se meni kauhean vauhdolla tehty. Se lähtee kun meidät pois sinne kohde. Joo, niin ettei. Joo, en lähde enempää perään, se painelee täysin karku. Edgecrusheri ihan tässä lähellä. Blade. Ei ku mikä toi on? Edgecrusheri. Mikäs? Gladius. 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 Näet se kuuteen se paikka. Ei. 91 on. Nyt tulee kontakti. Joo. Tullaanko me yhä sinne vai odotat pyörittäis lähempänä kohdetta? Pitäisikö me olla täällä kohteella? Mä näkisin siis paljon 17 kilsaa kohteelle, että me ei olla edes hirveen lähellä tällä. Joo, meneekö se kohteelle, kun mäkään näen? Mä olis suoraan menossa, ihan suoraan kohdetta. Aa, niin se on tossa, ok, mä tuun kanssa siihen. Tukatu muut kans mieluummin, se oli tää mieluummin lähellä kohdetta. Joo, no, mä tuun sen kanssa. 6 kilsaa nyt. Mikäs toi jo? Pyro tulee. Pyro. Pyro. Paraisi Inferin. Pyro, se on vahvallinen se Inferin kanssa, että se on siis vahvallinen. Edgecrusher tuhattu. Mahti, hekan suunnan. Nice. Saitte Edgen alas. Edgen alas. Se on yksi osuma tällä laitteen. Mennään kuuteista yksi ykköstä pysyä. Voitetaan hei pyro massalla, koska se on... Joo, kääntyy meitä päin. Missä on? Ketkä? Pyro rattaa suunnassa. Okei. Okay. Ja tossa. Joo, mä näen sen. Joo. Tulos. Kaksi kilsaa, kaksi puolta. Oi, aloitan kaukana, älä ampu enää. Mikä täällä on semmonen etäisyys? Kaksi. Kyllä ampuu ratasta. Juu. Sen pitäis olla nyt siellä paiko. Niin, tai sit se pitäis lähteä tän suuntaan tai jotain vastaavaa. Niin, siis antoi. Eikö se sanoo, että se on nyt täällä? Ei näy kyllä. Ratas toi. Davio, suoraan eteenpäin. Oikee. 91 000. Mä menen sinne. Jope loukun suuntaan, kaikki täytyy sinne. Okei. 91 on kanssa ihan lähellä. Niin totta, sinun on retaliaattori. Bloks on siinä välissä. Rämmääminen kanssa. Näet sä toi bloksi? Missä Davio vittu? Mä en näe sitä. Davio, mä en vaan sen voi mennä, mutta... Joo, mutta tässä on bloksi me... Ah, tuolla. Davio on se kohde. Ei oo väliä. Davio kohde, tuotkaa. Älkää päästäkää hyppäämään. Se kiinnittää hyppyä. Rämmiä vai jos mahdollista? Mä yritän, se on kauhean vaikea. Kuka näistä on Davio? Mä perkele nopea. Perkele nopea. Kolme rämmässä onkin tapahtunut mitään. Ala kuuteen kakko tykkö. Lähtee ja justis. En oo myös damage. Juu. Oon kolmannen se edes. Vittu hyppäs. Hyppäs. Oon kolme. Hyppätään.
suoraan edes. Vaan eteenpäin hyppyä eteen. Yritäpä vaan hypätä sinne, kaikki on siellä, niin ei pysty hyppää. Hypätkää suoraan Arkorpiin. Yrittäkää laittaa Arkorpiin merkkeri. Tai loukkuun, loukkoon paikalla. No tässä ei kakkosen luona näy vielä ketään. Sitten mä oon oottamassa porukkaan. Meillä on bloksi takana. Eli missä olet oletettava nyt? Että... OAM 2 ja sitten OAM 4 on lopputappeli. Siellä on padapongi ainakin. Mikä on niinku OAM? Sitten kun nää hyppii koko ajan kun... Ja OAM 2 on 4, mikä se oli? OM2 ensin. Se on loppupaikka, OM2-solta se hyppää vielä OM2. Kyllä kevättä, pystyy hyppää, kun se koko ajan vaihtuu tämän kohdan. Kannattaa laittaa se markkyyn, se stabiili voi. Mutta se tarvii OM2-solla oli joku, että se yrittää karata siellä. OM2-solla pitää joku ampua sitä. Meitä on täällä OM2-solla nyt pari kappaleet. Se on täällä, OM4-solla, OM4-solla, OM4-solla. Missä vitussa on OM4? Ratas, ratas. Vittu! Mitä vittua nyt? Okei, nä- missä päällä sä näet sen? Tossa jo vierestuu pyörii. Missä? Ei oo enää Joona siellä. Hyvä. Aa, oh, nää ampuu minua nää ruotsalaiset. Mä jään tänne pyörimään. Jää pyörimään. Määrittö ruotsalaisia. Ei pysty hyppää sinne. Täytyy hyppää. Missä se on? Jonkun vitun reitin kautta. Nyt se hyppää sitä äätiä. Oisit vaan antanut hyppää sinne. Hyppää se OM4. Ei oo enää täällä. Hyppää rattaa sen. Missä se on? Minä oon OM4-solla, että minä oon ihan paskana minua ammutaan melko lujaa. Joo, hyppäs pois OM2-sosta. Mä tuun rattaan perään. Ja hyppäskö se nyt sit OM4-solla sit vai? OM4-solla on OM4-solla, eli se hyppäs vahingossa ensin tänne. No niin, tottakai. Vittu sen kanssa. Joo, tossa se on. Yritän taas rämmätä täysin. Ei lähe ammupaa, ammupaa, se ei lähe enää pois tästä. Juu, ei tarvi, älkää rämmäkkä. Tarvitaan nyt tulivoimaa vaan nopeasti alas. Pika meidän porukkaa siellä. Täysillä vaan redemerillä painettu päältä. No ku, emme päästy hyppää. Nyt joku redemeri ainakin sitä ampui. Joo, meillä on joku yksi töistä. Tossa on luo. Mennään siellä alhaalla. Padabonkki. Se on siinä. Räjähti. Äis! Mä saatoin rämmätä sen. No ainakin se räjähti samalla hetkellä. Very nice. Ramming maneuver. Killed by Mars. Padabum, ammutaks pois? Tappakaa kaikki kriminaalit, tuli vaan. Ei, pelkkä padabum. Hei there. Congratulations. Hei! Hei! Oh, thanks. Joo, padabumki ampuu. You didn't follow the fucking route.